Olin silloin FCF-videotiimissä ja editoin tämän main eventin. Ja siitä tuli semmoista palautetta, että seuraavana päivänä jätin irtisanomisilmoituksen FCF-videotiimistä. Puoli Suomen painien johdi taas morjesta! Showpaini-päiväkirjat jatkuu. Tällä kertaa me hypätään muutaman vuoden taakse. Kurkistetaan tämmönen tapahtuma kuin Snäkislän Pukinmäki. Tämähän sai alkunsa, kun 7 päivää Snäki, hampurilaisketju ja FCF Wrestling teki yhteistyössä tämmösen Snäkislän kiertueen. Mitä kaikkea tää kiertue sisältäkään? Se tulee sisältää muutamat showpainipäiväkirjat. Nimittäin mulla oli itse 2 matsia näissä kiertueilla. Tänään vähän myöhemmin nähdään tossa toinen niistä, Battle Royale-matsi. Siellä on taas on jonkinnäköistä ja jonkinkokoista painia. Kuka se voitti? Se selviää siellä lopussa. Myöskin tässä Snäkislän kiertueella nähtiin muutamia julkiksia mukana ja haettiin tämmöstä WrestleMania-momenttia, että saadaan rikottua showpainin ja populaarikulttuurin rajoja. No, mitä se sitten käytännössä tarkoitti? No, se selviää tuossa ihan kohta. Myöskin siellä nähtiin Amanda Harkimoa, Antti Reiniä ja muita tämmöisiä julkiksia. Ja nousiko se Amanda Harkimo koskaan showpainikehään? No, kohta nähdään. Muistakaa tosiaan, kokonaiset matsit katsotaan Twitchissä, twitch.tv/ionisaatio, linkki löytyy tuosta alhaalta, tulkaa sinne mukaan. Ja muistakaa nakata kanavalle seurausta, lossaattakaa sitä subscribe-nappia, lossaattakaa tykkäysnappia, hei, jättäkää tuonne kommentteihin vähän, mitä mieltä Amanda Harkimon, no voisiko sanoa lyhyeksi äänesty showpainiurasta. Ei muuta kuin hyvä tähän kuulkaa, showpainipäiväkirjojen pariin. Ensimmäinen Snäkislam, mitä me järjestettiin. Se olisi vuorossa. Snäkislam kiertue kesti 4 shown ajan tietääkseni. Ja sitten Snäki meni konkurssiin. Siellä oli kunnon visionääri hoitamassa hommia. Mutta Snäkislam oli meille tämmöinen FCF. Itse en ollut silloin mitenkään järjestämässä tai muuta, että olin vasta ollut alle vuoden. En tiedä siis tarkkoja, että mistä tämä Snäkislam keikka tuli FCFlle ja miten siihen päädyttiin sitten siihen yhteistyöhön. Muuta kuin sen verran, että se oli 7 päivää lehti. Oli sponsorina tässä ensimmäisessä Snäkislän Pukinmäessä. 7 päivää teki siihen ihan isot mainosjutut. Lehdessä oli iso mainos siitä ja sinne oli tarkoitus tulla tämmönen julkis catfight. Tällainen spektaakkeli, kun Amanda Harkimo vastaa joku toinen keskimmäinen henkilö, niin sitä en tunnista, mutta ilmeisesti nyt tässä oli tarkoitus olla Amanda Harkimo, joka tässä on tuossa oikealla, niin vastaan tämä keskimmäinen naishenkilö. Elikkä ilmeisesti siinä on ollut joku sitten joku tämmönen missikilpailukin. Se ei ollut ainakaan tuolla meidän showssa. Mutta tosiaan Pukinmäen Snäkislam tuli siinä mielessä hauska, että siitä tuli tosi tuttu meille painijoille. Me pidettiin sitä nimittäin semmoisena kokoontumisena sen jälkeen, että mistä lähdettiin aina treeneihin. Tuli kyllä hyvin, hyvin tutuksi tuokin paikka. Tosiaan pistettiin kehä pystyyn tuohon bensapumppu tai tuon katoksen alle ja sattui onneksi hyvä keliikin. Ja sitten tää Snäki kiertue mainostettiin meille, että saadaan koko kesälle keikkaa ja kuule, päästään mahdollisesti niinku kiertää ulkopaikkakuntia ja siis niinku, nyt on hyvä diili, nyt on iso diili. Niin päästiinhän me Korsoon. Korso ja Niittykumpu, Pukinmäki ja Sörnäinen. Ne oli ne 4 tapahtumaa. Mä niistä valitettavasti missasin 2. Uskoisin, että jos me nyt tänä päivänä tehdään FCFn tapahtuma ja me halutaan sinne 7 päivää lehti tekee jutut ja halutaan tämmösiä NSB-luokan julkkiksia ja kehäkuuluttajaksi ja näin, niin mä veikkaan, että se ei oo mikä hirveen vörtti näin niin kuin taloudellisesti, että me tuodaan sinne jengiä, joka siis maksaa varmaan, jos ei nyt useita tonneja, niin useita satasia. Useita satasia ainakin. Se ei siinä mielessä ehkä toimi nyt tämä, mitä siinä on ehkä ruvettu hakemaan, tätä niin kuin showpainin ja populaarikulttuurin clashia, että saadaan semmoista WrestleMania-meininkiä. Varmaan ihan hyvää niin kuin tuo tarkoitus taustalla. Mutta toi catfightti, sitä ei koskaan tapahtunut. Se piti olla siis Amanda Harkimo vastaan joku. He kävivät kerran muistaakseni treenaamassa. Heitä ei kiinnostanut kuulemma yhtään se koko homma. Mä en tiedä, että mitä heiltä niin kuin odotettiin siinä matsissa. Oliko mitään sekumemmin ohjeistusta tai että mikä sen matsin pointti oli. No, kaikki vois varmaan olettaa, että sen aikainen FCF, niin jos sinne otetaan 2 julkis
naishenkilöä painimaan, niin mikä se pointti silloin on. Ilmeisesti tämä ei kiinnostanut heitä ollenkaan. He kävivät sen kerran treenaamassa ja sitten tapahtumapäivänä tai päivää ennen niin sanoivat, että emme tule. Ei kiitos. Snäkislän Pukimäessä oli sitten rumple. Sitähän ei tietenkään taas mitenkään harjoiteltu. Se oli vaan, että saadaan jengi kardille. Antti Reini konahtana noin jälleen köy. Sieltä tulee porukka. Jes, ekana. Mä tiedän, että te olette kaikki kuuleja, mutta oletteko te niin kuuleja, että kävelette showpainikehtään silloin, kun FCF tunnari soi ja Antti Reini kertoo rumplesääntöjä? Sanoiko se Teuvo Luu? Joo, tää siis ei ollut. Tää oli ihan viikonloppuna. Tää ei ole se maanantai-show. Se oli vuosi sitten. Aatana, miettikää kuin vahva tuo pyöveli. Tässä meinas Teuvo lentää melko pääällä tuonne asfalttiin. Tai siis lensikin. Jokke vanhan konkari, just voittanut edellisessä tapahtumassa rumplen, niin nyt tarro Battle Royale, niin nyt siellä lähti heti PK:n kippuun. Ja myöskin legenda Dr. Nohan siellä on kanssa. Ja Ionilla ja Murska ja Miedolla tosiaan tag-tiimi siinä heti löytyy sieltä. Löytyykö sitä mitään? Löytyy. Kyllä. Oi. Teuvo luuppaa, kun Jake luuppaa, että skinkkuu. Nyt tulee. Ioni kanuna, ai että. Ai. Keskiköydeltä, kun nakkelisin. Ei. Oh no. Kato. Murska ja Ioni saa pyövelikin lentämään sen. Siinä on vuosisadan tag-team. Mennäänpä tänne sivulle. Oi Oho. Ei ja sinne meni molemmat. Sinne meni molemmat, huhhuh. Final Four. Tiukka. Star-studded Final Four. Atanakonen mätki. Wow! Mitä tapahtuu? Näinhän siinä kävi, että Stark Adder vei tämän Battle Royalen voiton. Hei, muistakaahan, että kokonaiset matsit näette Twitchissä, twitch.tv/ionisaatio. Ottakaa Ioni sometkin haltuun, kaikki löytyy tuosta allalta. Ja hei, muistakaa, älkää olko ujoja, tulkaa mukaan keskustelemaan, tulkaa mukaan nauramaan ja itkemään. Ja hei, jättäkää kommentteihin, mitä olitte mieltä. Se on kuulkaa vähän semmonen homma, että ei oo juuri niinkään lähellä.